Morjesta. Pitkästä aikaa. Tuossa äsken kun näitte tuon videon, niin käytiin Parskan kanssa Kemissä. Se kuvaan kuvailija ei ollut mitään suunnitelmia, mihin mennään ja mitä kuvataan. Mutta se kun lähdettiin harjoittelemaan, niin oppii kuvaamaankin joskus. Niin, Parskan räpsi kuvia ja mä ostin tuommoisen gimbalin tasapainottajan, niin testaili sitä vähän, että miten tää käyttäytyy kunnolla, miten tää ajetaan, miten tää toimii hyvin. Tää on tämmönen tasapainottaja. Tasapainottaja niin hyvä, kun vaan vaikka esimerkiksi kun joku kävelee, niin ei tuu sitä tarinaliikettä, että saat vaikka itse tömistelet, niin tää hyvin, yllättävän hyvin hoitaa tuon, että ei tuu sitä tarinaa. Tulee yllättävän tasaista matskua ja suukot helppo käyttää, helppo tasapainottaa. Aivan soiva kamppi, kun käytettynä löytyi, niin ei ollut hirviä hintainenkaan. Että aivan soiva peli näin aluksi. Tuossa videossa käyttiin sitä jonkun verran, mutta ei sitä nyt varmaan tuosta huomannut, kun hiastettuja klippejä ja lyhkäisiä klippejä, niin ei sitä nyt kovin monesta paikkaa edes huomaa välttämättä, on käyttänyt jotenkin kimpaalia siinä, mutta sitä kuitenkin testasin tuossa yhdessä kohtaa ja aivan hyvä kampe, hyvä ostos. Yhden kaverin yrityksestä kävin kuvaa semmoisen pikku mainosvideo. Ja käytin just tuota gimbalia siinä. Kun ei kuvattu noita hiastuksia ollenkaan. Kuvattiin ihan perus 24 freimiä sekunnissa. Neljäkona kuvattiin. Niin ei siinä hiastuksia tehdä. Niin tuolla sai hyvin liikkuvaa kuvaa. Kuvattua siitä, eikä tuu semmoisia turhia tärinäitä eikä mitään. Ja nyt tässä kesän aikana ei ole tullut oikein vlogeja kuvattu. On nyt videoita muutamia tullut tehtyä, mutta ei sitten mitään lätinöitä ole ollut oikein missään pahasti. Lontoossa käytiin, oltiin 5 päivää siellä. Sieltä oli tarkoitus tehdä niin kuin parikin vlogia, mutta se sittenkö sinä siellä hälinän keskellä käveleskelit ja se oli kuitenkin yksi viikko kesälomasta, niin se meni vähän lommaalissa sitten, että sieltä kuvattiin sitten sieltä ja täältä kaikkea mahdollista, mutta sitten jätin ne lätinäkohat pois kokonaan, että tein semmoisen parin minuutin video siitä. Jos olette käynyt kattoon, niin käy kattoon, pistä linkin tuonne kuvaukseen. Ja sitten vielä toinen näihin kuvauksiin liittyen, vaihoin editointiohjelmaa. Nyt tämä pätkä, minkä äsken näette, niin se oli toinen tai kolmas klippi, mitä mä oon niin editoinut. Tai video, mitä oon editoinut tällä Adobe Premiere Prolla. Ollut yllättävän helppo käyttää ja tosi hyvä. Mä olin aiemmin Vegas Pro 14. Vegasilla mä oon aina editoinut kaikki videot ihan niin kuin junnusta lähtien, mitä on lasketteluvideoita kuvattu ja editoitu, niin Vegasilla on editoinut. Ja nyt sitten laitan tämän Premieren, kun YouTubessa on tosi paljon videoita, jotka käyttää tätä, niin halusin kokeilla, että tarvinko mä tämmöstä, koska tää on aika kallis. Niin latasin testiversion ja editoin sen Lontoon videon tällä Premierellä. Se oli ihan ensimmäinen video, mitä editoin tällä Premierellä. Ja se oli kyllä tosi mukava ja helppo. Ihan niin kuin perusvideota, leikkaukset ja väriesäät oli tosi hyvä verrattuna Vegasiin. Se voi olla, että mä en Vegasia osannut kunnolla käyttää, tai sitten mä en jaksanut sitä opetella. Tähän Premiereen löytyi tosi hyviä opetusvideoita YouTubesta, niin sieltä oli helppo katsoa. Mä edellisiltana kattelin 2 tuntia niitä videoita, mihin mä tarvittiin apua. Sitten selkkipäivänä alkoi editoimaan, että ei sinä naksa kops. Mukava ohjelma ollut ja tämän mä sitten ostin kuitenkin tämän koko versio kuukausimaksulla, mikä Adobe ei myy sitä kokonaisena könttinä, vaan se pitää kuukausittain maksaa. 25€ ohjelmasta joka kuukausi, mun mielestä aika paljon. Mutta jos sitä käytetään paljon, niin ja se on omasta meistä hyvää, niin käytetään nyt sitä. Sen voi aina sitten lopettaa, jos löytää jonkun halvemman ja paremman.
Ja. Mutta nyt on tosiaan torstai 23. päivä elokuuta. Mietin, että mitäs mä tähän vielä kuvaan tähän loppuun, kun oli niin lyhkänen tuo eka pätkä. Lätistän tähän vähän. Tuolla satoa vettä aiemmin pihalla aika raakasti, mutta nyt sillä paistaa aurinko. Niin voi olla, että lähden tänään kuvaan vielä jotain. En tiedä mitä. Mutta huomenna on joka tapauksessa kuvausta. Huomenna on Digitarvike ilmeisesti järjestää kahvila Puijossa täällä Oulussa semmoisen kuvausiltama, missä on Sonyn ja Sigman näitä objektiiveja saa käydä testaa. Niin mä ajattelin sinne lähteä vähän kattelemaan ja raapiin päätä, että minkä putkesta ostaa seukkinen. Kun tarvis vähän valovoimaisempaa linssiä, sitten tarvis kyllä vähän pitemmän polttovälinkin putkeen, mutta katsotaan. Pitää käydä testaa, niin siitäpä sitten hoksaa, mikä kantti ostaa omaa käyttöön. Ja silleen. Koitan nyt vähän ryhistäytyä tässä nyt, että saatais jollakin syklillä näitä videoita tehtyä, eikä aina vaan silloin tällöin kerran kuussa tai jotakin. Että koitan vähän tihiempää nyt tehdä näitä. Kesä meni lomailessa ja näin edespäin. Mutta ei mitään, laitan kuvaan. Kävin perjantaina siellä kahvilla Pohjussa, eikä mikään Puijo ollut vissiin pikku lukihärö, mutta eikä se onni justi. Testailin niitä Sigman putkia 14 millistä, 24, 35, 50 ja 85 millistä. Kaikki oli F1.4, valovoimaisella saa ja kaikki. Aika isoja ja painavia, mitä ehkä odotin, mutta ei se nyt mua häiritte kuitenkaan eikä vaikuta mitenkään ostohousuihin. 24 millinen tällä hetkellä ehkä ykkösvaihtoehtona. Saa vähän laajempaa kuvaa ja on sitä valovoimaa sitten. Pitää miettiä vielä kuitenkin, minkä sitä ostaa. Tuossa kävin Lottaa kuvaa vielä. Potkittiin vähän palloa. Laitan kameran kimpaalin kiinni ja juoksin sen peränsä. Ja aivan tasasta kuvaahan sillä tuli. Välillä se vääntyi vähän ihmeellisen asentoon tuo kamera, kun tein nopeita liikkeitä ja sitten oli alhaalla se kimbaali, niin se vääntyi hassusti ja piti sammuttaa se kimbaali aloittaa alusta, mutta se on todennäköisesti käyttäjävika, huonosti tasapainottanut tai jotain muuta, että en ole ihan sinut sen kanssa vielä, että miten se käyttäytyykö kuvaa. Mutta harjoittelu tekee mestari ja mestari harjoittelee. Nyt olisi tarkoitus sitten näiden videoiden kanssa, niin koitan tehdä 2 noin 10 minuutin videota kuukauteen, että 2 viikon välein koittaisi laittaa näitä. Siihen pyritään ainakin. Ja jos en tee, niin ainakin koitan niitä lyhkäisempiä videoita tehdä. Mutta koitetaan nyt saada semmoista järkevää sykliä. 2 viikon välein noin 10 minuutin video. Ja on lätinää välillä ja välillä ei. Aiheet on tietenkin, niin kuin tähänkin asti aika paljon ollut, valokuvasta ja videokuvasta harjoitellaan kaikkia siistejä kikkoja. Ja mutta me nähdään seukki kerrallaan, että jos tykkäsit videon, paina tykkää ja kommentoi, mitä tykkäsit videosta, onko jotakin ideoita kameroihin, putkiin, kimbaaleihin liittyen jotakin, heitä omia mielipiteitä tai kokemuksia. Ja mukava homma, jos tilat kanavan. Me nähdään 2 viikon päästä. Se on morjens.